Saimaan yövesi on jääkauden luomus, täynnä luonnon ihmeitä. Jääkausi muovasi nämä maisemat mieleisekseen. Veisti jylhät, karut kalliot sekä uursi tänne Saimaan syvimmän syvänteen. Jääkauden perintönä näistä vesistä tuli myös harvinaisen Saimaan norpan koti. Näissä maisemissa myös kalastivat ja metsästivät esi-isämme tuhansia vuosia sitten. Täällä näkyvät heidän kädenjälkensä Astuvansalmen kalliomaalauksissa, jyhkeän kallion seinämässä, joka muistuttaa nukkuvaa jumalhahmoa. Tänne he tulivat ikuistamaan viestinsä jälkipolville, ensimmäiset jo yli 5000 vuotta sitten. Hirvien, veneiden, shamaanin, harvinaisen naishahmon kuvat sekä monet muut hahmot kertovat kivikauden ihmisten elämästä. Mitä he tahtoivat viesteillään meille kertoa? Yhteyttä luontoon, johonkin ikiaikaiseen, jumalalliseen ja pyhään. Johonkin, jonka voi kokea vain Astuvansalmella.